Moro! Teekkarijäynän ideana oli rakentaa korokkeellinen koppi katon rajassa olevia ikkunoita varten. Ikkunoista näkyy 2 uusimman teekkarikillan kiltahuone. Tavoitteena oli pilailla sen olevan eläintarha tai eläinnäyttely. Mitäs vittu tää? Mä uskalla katsoa tänne. Kyllä löytyy. Mä haluaisin kyllä tosi paljon katsoa. No ai joo. Se joku aprillipila. Niin, tai joku heino. Mitä siellä? Niin. Teekkarijäynä. Jäynä. Onkohan tässä joku kamera? Mutta jos on se hauska, tiedätkö, jäynävideo. Niin ois se on. Jos tuossa olisi joku kamera, niin sitten ottais kuva, kun katsot tällä. Eläinnäyttely. Onks se vaan... Pystyykö sä kattoo tonne? Aika hauska. Mitä täällä on? A few moments later. Eläinnäyttely. No niin, eikä lähtee tutustumaan. Otatko bongaa kaikki eri? Täydellinen. Aika vittu hyvä. Näkyykö tästä jostakin? Joo, näkyy sieltä juu. Ihan kuin luontonokkari kattois. Mä saan sydänkohtauksen. On muskalta. Annas ne ylös. Siellä on toi Lauri tai... Ylimääräisen pois, niin se oli vähän liikaa. Teekkaripennuista. Nuorimmat D-opiskelijat. Optimus askelmusta hyvä. Joo, tää loistuu. Siis tässä on tyyliä. Ollaanko tänne sisälle, kuka täältä hyppää seuraavaksi? Ihana. Oletteko käynyt eläinnäyttelyssä? On, eilen kävin eläinnäyttelyssä. Täällä haisee. Optimus askelmus. Aika ruuhkaa. Oho. No panohommissa siellä. Niin, koska on ruokinta-aika? En tiedä, mut... Mulla on vähän epäselvää, miksi noin meidän kärryt on tuolla. Kärryt? Toimi. Jos se sais oikein sinne...